Kyllähän se veto parempi on nyt sitten siinä piipussa. Myöhän on tuota kylvetty niin kuin vähintään 2 kertaa viikossa rannalla tuolla. Sähkösauna on kyllä tuossa, mutta kyllä se tuo mikä puulämmitteinen, niin kyllä on minusta on paremmat löydyt kuin sähkösaunassa. Että restakoti kävi tämän rantasaunan piipun sisuksen niin kuin piälystämässä sisältä, että kun soi se hormisto, niin se ei ollut enää niin täysin hyvä, että se savua työnti jo. Joo, niihin tiilin raosta, mutta ei se ennen sitten. Nyt niin ei ole sitä vahinkoa ainakaan tulossa, että jospa se nyt kestäisi 10 vuosia. Ihan enistä ne kuvasi sen piipun ja ne sitten teki sen savutestin, sen Jonni, minkähän ne pani palaamaan sinne sen savutestin, että tiesivät missä kohti on vikoja. Ja sitten ne sitten sen jälkeen tuli se poika ja se. Ja se piälysti sen piipun. No olisikohan se semmonen 2 tuntia, 2,5 korkeintaan, kun se sai sen tehtyä. Ja vehkesä kanteli tuonne rantaan ja laitteli kuntoon ne topakkapoikahan tuonne kyllä ollaan kerrassa. Että ei sitä tiedä, vaikka olisi mennyt tiilin välistä syttynä koko sauna tulle, jos ei olisi laitettu kuntoon sitä. Niin on ainakin, että jos kyllä loppuun, niin ne tekee kanssa sen homman. Sehän se on pian asia.